Luova jooga on hauskaa. Siinä saat antaa kehosi viedä vapaasti. Se on tavallaan vähän niin kuin vapaata liikettä, mutta eroaa tanssista siinä, että luovassa joogassa on aina joku kehon osa lattiassa kiinni, eli se tekee siitä joogaa. Luovassa joogassa meillä on alkuun luovat aurinkotervehdykset, sitten seisomasarja, istumasarja, loppuliikkeet ja ihan lopuksi lyhyt loppurentoutus. Luovaa joogaa ei tarvitse mitenkään jännittää. Jokainen saa tehdä ihan miten itse haluaa. Minä ohjaan antamalla raamit. Hyvä musiikki antaa tunnilla voimaa. Välillä voi haluta tehdä rauhallisemmin ja välillä liikkua vauhdikkaammin. Ihan miten vaan. Kaikki kyllä käy. Tällä tunnilla tulee lämmin, kunto nousee ja veri lähtee kiertämään.